No varmaan aika rauhallinen ja suht hiljainen kaveri. No vähän milloin mitenkin, että tulee kitaraa jonkun verran soiteltua nykyään ja pelailtua kaikkia tietokoneita ja pleikkareita ja kavereiden kanssa sun muuta. Kyllähän sitä tulee ihan laajasta laajasta. Tällä hetkellä ei ole oikein mitään semmoista vakituista sarjaa, mitä katsoisi. Kyllä se varmaan ehkä tuo pääkallo on. Että se on aika kova aina. No, jääkiekko kavereiden pelejä oikeastaan enimmäkseen. Välillä nykyään e-urheiluakin on tullut katsottua Counter-Strikea. No, kyllähän se on ollut tavallaan niinku iso osa elämää aina. Että rakas laji. No varmaan aika paljon oli silloin Ylivieskassa kaikenlaista happeningia, mutta voitettiin nosti C1-divaria aikana, niin muista, että oli hirveet karkelot ja leikattiin päät siiliksi joka jätkeltä, tulee ekana mieleen nyt tästä. No kyllä, varmaan hoppeekausi. Se JYP-7-peli voitto, se oli aika nätti. Ja sitten Spengler Cupin voitto, sekin oli totta kai hieno. No kyllähän se hyvältä tuntui. Vähän meni ilta ihmetellessä siinä, kuulin, mutta hyvältä tuntui. No ei oikeastaan ollut yhtä semmoista esikuvaa, että aina koettanut kaikilla ihmisillä on kaikkia hyviä puolia, niin niistä koettanut aina itsellekin, että voisiko vähän olla enemmän tämmöinen ja näin. Ehkä vähän laajemmalta etsinyt sitä esikuvaa. En tiedä, aika paljon kaikkia kehitelmiä ollut kyllä. Kitaristista lääkäreihin ja autokorjaamolle ja sun muut. Ei ihan voi olla mikä vaan. Aika kaikkien kanssa, mutta ehkä Pitkäsen Miikan kanssa eniten. No, joskus aikoinaan Ylivieskassa joku teippasi munasuojat mun ristikkoon kiinni, niin se oli ihan mielenkiintoinen. Kellekähän olisi huono, mutta ehkä mä sanotan nyt kenen ihan muuta vaan. Kyllä mä ehkä tuolta Kilpeläisen Eerolta ottaisin tuo semmoisen tavallaan rauhallisuuden semmoisen fokuksen. Lämäri. Kuopio. Syötölle. Musta. Saunailta.